Joo, eli Allulla on nyt uusi tuotemalli saatavilla, Allu Raptor, tarkoitettu keskikova maan, jäätyneen maan repimiseen tai liuskekiven louhoksilla voidaan käyttää myös purkutyömailla repimään betonia, muuta pehmeämpää tiiliseinää purkamaan. Ja painoluokat, tässä on pienin malli nyt meillä tässä kuvassa lähtien 18 tonnin kaivukoneesta ja 4 eri kokomallia on saatavilla ja 55 tonnin kokoluokka kaivukoneisiin asti on saatavilla. Eli Raptoria on koekäytetty ja routa meni rikki hienostikin. Jossain kohti vähän kivet kiusas, mutta pääpiirteittäin. Raptori on routapiikkiin nähden varmaan tehokkaampi. Säästää konetta, ei tarvitse repiä. Moottori tekee voiman. Ja iskuvasaraan nähden varmaan nopeampi. Että siinä pääpiirteittäin ensikokemuksia. Allu Raptor tosiaan lisä Allu tuoteperheisiin. Lisälaite muiden seulamurskakauhojen, murskakauhojen lisäksi hyvä lisätuotevalikoimaa ja Allu tosiaan globaali toimija maailmalla, tytäryhtiöitä Yhdysvalloissa, Saksassa, Ranskassa, Ruotsissa ja Kiinassa.